Niin, tuossa on tilanne siinä emä ja kaksi pentuja. Yksi pentu kiipesi tuonne puuhun ja emä yrittää mulle vähän uhitella, ei kehtoa kahden lähelle männä tuohon, kun se on pikkusen pahalla vielä noista pennusta, mutta aika makkea tilanne. Korjattaisina emä ja kolme pentua. Tuossa näkyy just se tuo emään pikkusen uhitteleva käytös, niin nämä on semmoisia tilanteita sitten, missä kannattaa nimenomaan pitää sen järki päässä, että vaikka tuo pentu on hyvinkin mukavan näköinen tillikka tuolla puussa, mutta tuo emä on kyllä varmasti semmoinen, mikä tulee nyt pieleen, jos tuohon mennä härkkimään, niin on parempi kuin jätettä karhuperhe rauha ja kirjoittan tästä havainnot tassu. Mutta olipa mukava nähdä, niin emä ja kolme pentua. Waves that shake me out of my skin. Never been so easy losing my direction. My bearings have me south of home. I've been wrong before. I was waiting in the undertow, set adrift with featherweight light bulbs, unaware.